Meidän kyyli lähti siinä. Joo, lähdettiin kahdesta reissu. Muista ei ollut vielä ainakaan lähtiessä. Joo, tosiaan. Lähdetään nyt Joonakaan kahdestaan. Etupeltoon mennään. Vuokat ja Lämme ois kohteena. Ja sieltä Jone ja muut tulee varmaan perästä huomenna. Eli tiistaina. Nyt on maanantai. Niin mä käyn vähän tiedustelleen se paikka, että kannattaako se tulla? Niin, että kannattaako ylipäätään tulla, mutta makkeita kelejä se oli luvannut sinne. Niin... Arska paistaa. Se on vähän semmoista riksutyyppistä mestaa, että siellä on pusikkaa. Ei oo siis mitään isoja puita, mutta semmoista koivikkoa on. Ja... Sille, että saa kumminkin kelekat rikki, jos oikein haluaa. Niin, hyviä mäkiä ja sitten tarvittaessa pääsee sinne vuoristoon. Lähdetään kattoon. Ihan ensitöikseen, mikä on meidän perus, mitä tehdään. Aina. I-autokeitaalle, niin he se kunnon kalorit käydä tankkaa. Mitä nää tilasit mun? Mitä nää tilasit? Pitää ihan perus tuommoista pari tuplajuustoa erikoista täytteellä. Tietenkin kaikki paska sieltä välistä pois. Niin suolakurkut, sipulit, sinaappi, ketsuppi, veks. On vähän niinku tuo jomppe, et siellä ei joko pihviä majoneesi välissä. Sama mitä siellä on välissä, niin kyllä minä se syön. Se on ihan hyvä. Siis sipulit ja suolakorkut, nehän tekee. Mun mielestä ne tekee niinku mursasta semmosen syötävä, mutta näitä mielipiteitä on niin paljon kuin mahtuu vaan. Vähän jotkut sanoo, että skiidut ja lynksitkin on hyviä. Siis paskasta tykkää. Näkyy tuohon meidän peruspaikkaan. Kyllähän me tästäkin saadaan huutio, mutta kommenteissa kun Mauno 67 mä et perkele, minä tulin hevosella viimeksi minun päin. Sködexbödi. Ja, det skulle det. Skydä! Niihin ollaan menossa. Käydään tsekkaa tuon Iikan tarjonta. Tää on kyllä kans. Sitten käydäänkö hakkeen niitä. Meikällä oli yksi tuo jotenkin suolasta iltaselle. Täällähän tätä on. Herkkua. Sluusvömmingi. Mikä se on? Surström. Siis tää on tämmöstä, miten mä nyt sanoisin, ruisleivän päälle ainakin kun aamulla haluaa aamupalaa syödä. Niin. Kananmuna, ruisleivä ja sitten ton heittää leivän päälle. Mutta on aika hyvä. Siis tää on oikeesti aika, mä suosittelen kaikille. Joo. Mä suosittelen tuota majoneesia kaikille tuota valakosipuli. Kaupassa käyty ja Pikku viinarit siitä. Wiener. Tämä pikku välipala. Joo. Joo. Kyllä jätkien kanssa täällä Ruottimaalla niin sanotusti. Miten niin jätkien kanssa? Finjääväleiden kanssa täällä vittu. No niin, konkus pump, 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 pump. Jee, motherfucking pump. Tuo on kyllä uusi tapa tankata. En oo ennen nähnyt. Mitä? Ootko nää kauankin tehnyt tota hommaa? Joo. Mitä nää teet? Eikä tankki. Laitatko nääkin diisseliä? Aina. Joo, vois itekin Se laittaa. on vähän halvempaa. Joo. Eikö oo? Joo, on dieseli aina halvempaa. Tai back in the days oli halvempaa. Tarvittais sponsoreita tähän bensahommaan. On niin kallista. Sä täristi paljon. Täällä on niin lämmin. Tuen vaatetta päälle! äskeistä Suomi-pelistä, No Suomi-Kanada. Pitää enempi kontaktia, mennä siihen kiekolle, rohkeasti kiekolle. Sillä ne voitetaan ne tilanteet. Ja kulumissa pitää olla tiukempi. Ei se tuolla lailla toimi. Ei toimi, perkele. Tankka suorittanut ja äijä vuoro. Ai. Tunnottomat jäät, että ei paljon hanskat mennään tähän. Kylläkään ne auttais. Joo, se on Juhalla uudet teipit tässä kelekas.
niin kuiva tankki, että siellä vallitsi samanlainen tyhjyys, mitä Joonan sielussa. Niin. Mikä... Se oli tyhjä. Sekä oli tyhjä. Se oli tosi tyhjä. No, homma jatkuu näin. Kyllä. Heittäkää MP, onko hienot teipit. Ja tilatkaa. Siis kelle ne sanoo, että heittäkää MP? Eihän me pidetä vittu kukkaa katu. Menneekö sitä bensaa sinne? Kyllä sitä tuntuisi menevä. Johonkin se menee, mä tiedän mihin ne menee. Tätä lipsuttelee tätä kahvaa tästä, niin... Kyllä, siinä ainakin eurot maistuu ja litrat. Joo! Sinne ne menee. Meidän kyydi lähti siinä. Persekö ei hitty kyytiin? Oo. Lähdetään kattoo, olisiko siellä kelekkoja millä lähtii. No pakko myöntää, ei tuolla mökkikylässä, niin Näkyy. siellä näkyy niinku, sillä olisi oikeesti puolukoitakin voinut kerätä. Eihän se ollut mitään. Mutta kun tänne tuli, niin kyllä meillä täällä lunta on. Pitäisikö meikä tehdä jotakin? Ei jotakin. Joo, löytyi hyvää putskua tuosta. Kaikista hauskinta tässä oli se, että ei ollut mitään hajua, onko missään ylipäätään lunta. Ja me vaan tultiin tänne sen takia, täällä paistaa aurinko. Ihan sama vaikka olisi ollut betonia. Niin ylhäällä on kyllä betonia, mutta täällä on välillä tämmösiä paikkoja, missä niin näkyy, niin löytyy tätä pehmyttä ja pystyy nakkele. Hei, tulikin muuten mieleen katsojakysymys, että onko Tyrnävän poikien näkynyt jomppeja näin? Ei, ja eikä niillä ole se satokausi, peruna. On kyllä vähän ikävä poikia. Normaalisti kun tässä Joonan kanssa kahdestaan hengata, niin tuolta saattaisi tulla joku ja tuolta saattaisi tulla joku ja... Mutta ei näy miehiä. Siis suuri osa ihmisistä, ketkä on kattonut meidän videoita, ihan pari ihmistä, niin kaikki on sanonut, että hommatkaa mikit ja laittakaa mikit ja Meillä on mikit. Meillä on mikit, mutta no nyt siellä, no muualla, ei ne ole täällä. Joo. Jep, niin. Tympiä. Mutta kato minkälainen takapuskuri meillä on. Ihan viimeisen päälle. Nätti ottaa kiinni. Ja sitten täällä on reaktiotankoa. Mistä mä oot hommannut? Tuli Oulun Salosta Lampi Solutionilta, niin joo. Sillä on kaikkia tämmösiä vermeitä. Löytyy skippaduuhun lynksiä, polleja. En tiedä Yamahasta, en ole vielä sen verran tutustunut. Tässä teille laittaa samalla lailla. Niin ihan tuo. Tuo on vähän tämmönen kuivaamaa orava. Tuo orkkis. Katoppa. Seuraavassa klipissä, niin tästä mennään seuraavaan klippiin. Niin näette ajovideoita, kun tuolla Juhakas kolutaan tuo koskematon alue tuolla. Vähän me kulutaan. Mennään nyt sinne. Lähdetään nyt. Tee kun hieno katkaisusysteemi. Oota. Ei vielä. No niin. Ja seuraavaan kelkkailuvideo. Oli hyvä.
Vittu. Se on videolla. Vai vittu! Miten se just siihen osuu? En mä tiedä hajoisiko mitään muuta, kun saatte puomu vaan pompata pois. Eihän se pahaakaan. Sulla on vähän jäätä siellä kaasussa. Poltakko nää kumia sitä puuta vasten? Tuo ei kuulostanut hyvää. No niin, damage checki. Ylätukivarsi. No, vähän. Puskuri vähän taittunut tuohon, niin muovi pomppas pois paikaltaan. Ei mitään. Eipä siinä muuta. Etupuskuri vähän taittunut ja ylätukivarsi. Joo, no se näytti vähän vetomiehen aisaat. Sitten nämä ainoat puut, mitkä täällä metää. Ei täällä on vaan hirveästi muuta näy. Nämä kaksi. Kaiffari, sen pysäytti kumminkin ton kelekat. Onneksi joku oli pysäyttämässä. Se kuka arvaa missä me ollaan, niin saa meikältä sipuli. Mihin olit menossa? Joo, siitä tuli melko iso lumivyöry alas. Mä aion sitä, kerran aion tuonne ylös. Ja mä katsoin, että tuo rinne on semmonen, että saattaa, täällä on lähtenyt välillä niitä 20 sentin palasia, 20 sentin laattoja. Mä katsoin, että tuosta saattaa lähteä toisen kerran, että ajaa vauhilla, että jos lähtee, niin ei ole niin hätä. Pääsin tuolta mistä on lumivyöry lähtenyt nyt. Se on vielä pikku hyppyri, hyppäätin siitä, tuli alas ja katsoin vaan kun sivulta lähtee niinkö lumihalkia. What the fuck? Yli metrin paksuisesti tuota laattaa tuosta, niin pikku jännitykset. Ei näin, olkahan varovaisia sillä ajatte. Sinnekö hautautuu, niin se on soronoo. Ei auttais vaikka olisi kidukset, koska eihän me vittu kaloja ole. Ei. Vähän on semmonen vapina päällä, onhan tää sillä niinkö pöliää touhua. Tuolta sais hyvää klipiä, kun lähtis kiipiä vettää semmosen 360. Joo, tuonne ei kannata tuolta lähtee. Seuraava vyöry voisi lähteä tuolta, että ei kannata mennä sinne kikkaille ainakaan. Toivottavasti äiti ei katso tätä videoa. Nyt jos meidän äiti katsoo, niin ei se katso.